Tonne pitäisi jotenkin päästä. Vittu tää polttaa tää. Ei vittu, täällä on kuuma. Tuolla on aita, meidän pitää mennä täältä. Tää on tää tuulikin niin kuuma. Mä en uskalla kävellä punaisia päin. En ole ikinä ollut näin kuin. Täällä jos tätä ei juo vettä yhtään, niin sä kuolet. Eiköhän vittu mennä tästä, mä heijän. Ootella siellä. Niin, mut mä en tiedä miten pääsee tuolta. Pääsisköhän tästä asemasta alhaalta tonne asemaan. Pitäisikö koittaa? Tässä on joku asema, jos sieltä pääsee ali tonne asemalle. Onks tossa jalkakulkuväylä sit tossa on? Mennään kun paikallisesti.
Onneksi on ainakin nämä housut. Sitten ei saa juosta autoa alle niin kuin äsken myöskään. Kato kuinka kovaa ne ajaa täällä. Tässä on kauppa. Haluatko mennä kauppaan vai? Haluatko mennä kauppaan heti? Häh? Sanoin joo. Ai ai ai. Ai se ihan iho jo.